Tervehdys YouTube! On unboxingin aika, eli nyt tulee tällä joulun alla, yleensä tulee pikkusia joululahjoja. Tää on vaimolta joululahja minulle, joka nyt jo unboxataan, koska... Joo. Elikkä mekaaninen näppäimistö. Tää tulee tähän mun budjettieditointikoneeseen. Tää on uutena lisänä. Ja käydään tämä tietysti vaikka heti ensimmäiseksi läpi, sen jälkeen puhutaan vähän mekaanisista näppäimistöistä muutenkin. Ja mulla on tuossa yksi tommonen näppäimistö, joka on viime vuonna ostettu Deltacon 10 € näppäimistö, ja mä kerron vähän mikä tässä on huono, ja katsotaan jos tää vaikka hajoisi niin ihan lopuksi. Elikkä se sivuun, käydään kimppuun. CM Stormin Quickfire TK on mekaaninen näppäimistö Cooler Masterilta. Otetaan Trusty Steak Knife. Tää on niin tylsä veitte, ettei tää mitään steikkiä saa palasiksi. Tämä tulee kotelossa, joka sisältää toivottavasti ainakin näppäimistön. Like so. Elikkä sisällä on... What? Millai? Okei. Toi aukeaa tollain. Okei. Täällä on näppäimen poisvetäjä. Otetaan se auki, sillä me otetaan yksi näppäin irti. Noin. Itse näppäimistö on täällä. Näin. Sitten tulee pieni manuaali. Ja se taisi olla siinä. Pistetään tuo sivuun. Otetaan itse näppäimistö pussistaan. Kas näin. Eli käydään päällisin läpi. Tässä on näppäimistö on normaali näppäimistö vähän pienempi, koska tää on vähän niinku sopusuhtaisempi. Tää on Nordicilla, eli tää on L ja Öllä. Norminäppäimistö on suurin piirtein tämän kokoinen. Tää on vähän pienempi. Mutta sitten esimerkiksi, oliko tämäkin? No, suurin piirtein vanha kokoinen, mikä on ihan hyvä juttu. Tää on noilla redeillä MX Cherry Ready näppäimillä. Katsotaan tossa pian, mutta pikkasen katsotaan päältä. Elikkä okei, tässä on semi-ok tassut. Tuntuu, että ne tassut on paremmat täällä vasemmalla puolella kuin oikealla puolella. Saas nähdä millainen ne lähtee toimimaan. Sitten täällä on nämä jalat. Jalkojen päässä on omat kumitassut. Elikkä se huonontaa tätä kyllä aika huomattavasti tätä liikkumista. Tää on suht karhea Ikean pöytä. Itse asiassa tässä katsotaan verratusti, onko tässä parempi. Tässä Logitechissäkin on parempi tuo tassuhomma, mutta ei se mitään. Painoltaan tää on aika painava. Taas tuo pois päältä tuolta ennen kuin... Joo. Tää on huomattavasti painavampi kuin tää Logitech, vaikka täällä on patterit sisällä. Tää tulee niinku piuhalla. Toiselta puolelta löytyy tää USB-paikka, mihin tää menee kiinni tää johto. Ja sitten täällä on cable managementit vasempaa tai oikeaa. Eli tää on mukana tuleva. Tää on kullitetut päät tässä USB-kaapelissa. Ja tää on nytten sitten 1,8 metriä punottua. Herra Jesu. Tää kaapeli. Niin tän voi laittaa joko täältä kiinni ja vaikka vasempaa tai oikeaa tai taaksepäin. Jos mä ajattelisin, että mä käyttäisin tätä tässä, niin kun mä tuun käyttää, niin mä kytken ton tuonne. Mene vaan. No. Kyllä se sillä, että sinne täytyy mennä. Kyllä se sinne menee. Laitetaan sekä tuo piuha tonne. Ja sitten laitetaan tuo tuolta. Onpas hankala. Se näytti paljon helpommalta videossa. Noin. Sitten mä laitan sen kulkemaan tätä reunaa pitkin. Tuolla urassa. Noin.
Ja sitten mä laitan sen näin tästä, ja se tulee tuolta reunasta ja menee tuolta alas. Tää on noilla MX Cherry Red kytkimillä. Eli jos me otetaan täältä yksi kytkin pois. Noin. Niin siellä näkyy tuo, tai hattu pois, siellä näkyy tuo kytkin. Eli tää on 45 gramman muistaakseni tuo kytkemispaino. Ja tää hattu siis on ihan pelkkä hattu. Eli tässä ei ole mitään. Periaatteessa jos sulla on nää Cherry MX nää kytkimet, niin sit nää hatut sä voit tilata erilaisia hattuja, värittää niitä eri tavalla. Ja laitetaan takaisin kiinni vaan painamalla tohon noin. Tästä kuuluu pieni napina. Tässä ei ole silleen niinku tuntumaa. Tuolla on, mä laitan descriptioniin linkin. Muro BBS:n sivuilla on tosi hyvin selitetty kaikki noi kytkimet ja millainen ne toimii. Pistetään ne descriptioniin. Ja laitetaan linkki Jimsin sivuille, mistä mä tän ostin. Eli tää hinta oli 99,50. Tai siis ostin, sain joululahjaksi tietenkin. Palataan takaisin näppäimistöön. Lyödään se kiinni. Plug it in. It's gonna say, hey, I found a new device. Mene nyt. Millain tää nyt menee tänne? Noin. Ja nyt pitäisi tästä lähteä valot päälle. Noin. Okei. Meillä on VSAD päällä. Täällä on eri moodeja. Täysvalaistus. Tommonen pulssivalo. Heartbeatti. Se nousee ja hälvenee ja nousee. VSAD ja nuolinäppäimistö. Muistaakseni numlokki säätää noin, että nyt niitä ei voi käyttää ja nyt niitä voi käyttää. Otetaan ne nyt pois. Laitetaan tuolta vaikka tuo päälle. Sitten tässä on eri kirkkausasteita tälle ledeille. Täällä on noi medianäppäimet, eli plus, mikä? Play, pause, stoppi, eteenpäin, taaksepäin, muuten, enemmän ääntä, vähemmän ääntä. Ja sitten FN F12 tarkoittaa sitä, että Windows Keys lakkaa toimimasta. Eli kun sä pelailet, niin esimerkiksi Diablos tuli jo aikaisemmin paljon käytettyä, niin Windows-näppäin tömähti aina siellä välitä, niin sitten meni keskitaistelu Windowsiin. Tää näppäimistö on aika siistin näköinen. Tää on hyvä, kun tässä on käytetty punaista pohjaa. Se on ihan fiksu veto, eli kun täällä on toi ledi, jos mä nyt otan noin pois päältä, niin tuolla on toi pohja on punainen. Ja kun tuossa on punainen ledi, niin se tarkoittaa sitä, että tuo heijastuma tuosta taustapinnasta on huomattavasti tehokkaampi, koska se punainen heijastuu punaisena. Eikä minä muuna värinä, se ei muutu eikä hälvene eikä mitään siinä matkavarrella. Tosi nätin näköinen. Minkä takia mä valitsin juuri tämän näppäimistön noista kaikista muista? Ensinnäkin ne muut mekaaniset näppäimistöt, mitä Jimsi myy, niin niissä on yleensä, tai joissakin on USBit täällä mukana. Ja se tarkoittaa sitä, kun sulla on yksi USB tulee sisään ja sitten sulla on 2 USB-liitäntää, niin jos sä laitat sinne jotain vaikka web-kameraa ja mikrofonia, niin se rasittaa sitä yhtä USB-linjaa, niin jos sä pelaat jotain StarCraftia toista 100 APM, niin se hidastuu se USBin puskuri saattaa hidastua ja se lakkaa toimimasta kunnolla. No, kuulokeliitännät ja ne on ihan jees, mutta mulla on erikseen kuulokeliitännät, mä en tarvitse mitään semmoista erityishifiä. Rannetukea mä en ole koskaan tarvinnut. Sen takia mä en kaivannut mitään rannetukea tässä. Mä melkein ajattelen, että olisi voinut ottaa sen XT:n, joka on 15 euroa, 14 euroa halvempi, mutta se olisi ollut sitten tämän näköinen. Eli siinä ei olisi ollut mitään taustavaloa. Onhan tää nyt jumajösses paremman näköinen kuin on taustavalot. Olikohan täällä vielä muuta? Manuaali oli niin tosta toisesta näppäimistöstä. Elikkä tää näppäimistö on rakennettu siten, että tää kestää abusea. Elikkä tää kestää niinku mänttäämistä ja käyttää. Tää on tosi jäykkä. Tää on metalli runko täällä sisällä, jonka päälle tää on rakennettu, niin se on niinku jämäkän oloinen, tosi jämäkän oloinen. Mä käytän aika paljon voimaa tässä.
Tosin kuten taas sitten otetaan tämmönen vanha, ei tää nyt vanha oo, mä en tiedä myykö Jimsi enää näin. Tämä maksoi 10 viime vuonna, suurin piirtein tälleen talveaikoihin. Ja tää on niinku, niin, näppäimet lentelee. Menisikö tää jos? Jep. Ja sit kun sulla on jalat alhaalla täällä, niin tässä on toinen jalka mennyt jo paskaksi. Ja kerran tömäyttää tuohon, niin nappulat lentelee pois. Eli nää on rakennettu tällä. Täällä on kumitatti, joka, no, tuolla löytyy tuolla. Se on tollasella rakennettu. Tai siis, ei se nyt oo juuri tuo. Eikö on. Kumikaarellinen näppäimistö. Eli siellä on tommonen kumitatti, joka painetaan pohjaan. Ja mitä nyt eroa, minkä takia sitten tää nyt ei ole yhtä hyvä kuin tämä? Otetaan tuolta joku notepädi auki, niin mä rupean kirjoittamaan. Minkä takia tää on sitten parempi kuin tämä? No, tässä, jotta sä saat kirjaimen kirjattua, nyt täytyy painaa se pohjaa. Tässä riittää, että sä painat sen 3/4, jonka jälkeen se ottaa sen. Elikkä tää on huomattavasti vähemmän täytyy sormien painaa saadakseen sama efekti aikaiseksi, kun näissä täytyy painaa pohjaa. Kädet ei rasitu läheskään niin paljon, kun sä käytät tätä kuin tätä. Vanhat mekaaniset näppäimistöt, IBM-näppäimistöt on edelleenkin vielä hyviä. Yksi näppäinpainallus kestää 50 miljoonaa kertaa. Ja jos sulla on vanha PS2-mekaaninen näppäimistö, niin ei kun kiinni ja rutina käymään. Muutenkin PS2-näppäimistöt, se liikenne on paljon parempi siinä. Se ei mene tukkoon. USBissa saattaa mennä se väylä tukkoon, niin, niin PS2 se ei vaan mene. Niin, ne on vieläkin erittäin hyviä näppäimistöjä. Minä olen kyllä tyytyväinen tähän ja pistetään vähän StarCraftia pyörimään ja katsotaan millainen se pelittää. Tämä oli Cooler Master. Katsotaan nyt tarkka tuolla. Cooler Master Storm Quickfire TK mekaaninen pelinäppäimistö. Cherry MX Red kytkimillä ja Nordic-asetuksilla, eli täällä löytyy Nice.